nyt Simonidin pojan mietteet, kun Ivani on päättänyt ja muut sotavelhot, että Simonidin poika on vaan nimellisesti johtaja eikä johda koko operaatiota. No, kanki on päällä ja vapisuttaa ja ylhäältä tuli vituhuoneet käskyjä. Miten se meni? Vasen oikein. Jotenkin niin, että niin, aika lailla yksin tässä. Tiedustelijat eteen ja koukataan. Joo, komentajan käsi on vakaa. En tiedä, tallentuuko nauhalle. Tallentuu. No minkälainen fiilis on, voitetaanko Olof? Toivottavasti.
Thank you.
And who are you? The proud lord said that I must bow so low. Only a cat of a different coat. That's all the truth I know. A coat of gold, a coat of red, a lion still has claws. Mine are long and sharp, my lord, as long and sharp as yours. So he spoke, and so he spoke, that lord of Castamere. Now the rains weep o'er his home, with no one there to hear. Yes, now the rains weep o'er his home, with not a soul to hear. Mitä nyt tuntuu? Tuntuu hyvältä, mies. Kerro, miten taistelu meni. Vitu hyvin. Eli? No, kukaan ei toimittanut, mutta voitettiin silti jotenkin ihmeen kaupalla. Ainut, joka teki vahinkoa, oli Jaama. Ivan ei koskaan päässyt tästä taistelukosketukseen. Miksi? Se oli hidas. Se oli suossa valtaosan taistelua. Okei. Okay. Ensimmäiset 3 bukia Ivan oli suossa. Siellä oli semmoinen hieno hevosyksikön johtaja, mikä niin omisti ihan helvetistä. Se tappoi omakätisesti Olofin sekä sitten Dilmun vaimon, joka oli ilmeisesti siellä summonamassa epäkuolleet.
Se oli hieno mies ja toivottavasti nähdään jatkossakin. Se on ritariarvo. Joo, se aateloittiin sen taistelun aikana, se nousi Knight 11. Hieno mies.